Sä näytit Oudari ampui kauniilta molemmat. tiskin päässä. Mulla oli sua varten parhaat päällä. Tahtoisin tarjota sulle illan, mut ei raha riitä tällä duunarilla. Voi kumpa pääsisin sua halaamaan. Tule lähelle, en kaipaa muuta. En pysty tunteitani salaamaan. Sä sydämeni veit, sä olet mun kulta. Vaikka on kainen... Popsateen tuplariimit tippuu mikki koppiin. Muijat seikkaare jo vetää tiskin shottiin. Punainen muki kädes rokkaan vippitilaa. Iskelmää baksil saa nää mimmit fiilaa. Me ollaan ne, joten läpät on tulta. Pääl painaa Ampu vittu. Oh hiljaa vittu penikko! Vittu hiljaa! Voida nussia. haippaa. Repestet taivaamaan faka kellon ympärinä pelaajat raidaa. Tapsa ja Repe jäähalli kiertueelle liput nyt myynnissä. Tässä oli Tapsa ja Repe lista 1, pelaajat raidaa.